Parkodeller. Solidin tekeminen. Tässä on solidi. Tehtävä normaalisti. Lähdetään tekemään sitten piirustus. Mennään sanoa file. Otetaan new. Trovin niin kuin piirustus. Valittaa piirustuspohja. Template. Valitaan piirustuspohja. Tää on kolmonen. Yksi yhteen. Noin. Pannaan lapselle nimi. Sanotaan, että se on surfcam. Part. Modeler. Ok. Pannaan se esimerkiksi tohon. Otetaan sitten se kappale insert. Drawing view. Tässä voi valita, minkä näkymä ottaa. Top view. Sijoittelen se tohon. Voin oikealla hiirinäppäimellä vetää niin kuin lisää näkymiä. Voin myöskin ottaa täältä esimerkiksi offset selectionin. Ottaan tosta kohtaa offset, noin. Ja tolle puolelle. Tohon noin. Mä voin myöskin lisätä drawing viewn, koska täällä on esimerkiksi isometrien näkymä. Jos kahteen otetaan varjostettuna, noin, niin kaikki tajuaa, mitä me ollaan tekemässä, se avittaa asiaa. Noin. Nyt esimerkiksi tähän näkymään, niin me voidaan lisätä dimensionit, eli mitoitukset. Standarddimensio näyttää vaan näin. Mitta, toinen mitta, alakasia, R. Mä voin myöskin ottaa sinne dimension datumin, sanotaan datumista tähän. No, panna tuohon A. Otetaan geometriatoleranssi tonne. Noin. Ja jos nyt mennään katsoa näitä mittoja, niin esimerkiksi tämä ei viittaa mihinkään, se pitäisi viitata. Aha, mä voin editoida kaksoisklikkaamalla ja sanoa, että okei, viittaa ensimmäiseen datumiin, eli aha. Mä voin myöskin ottaa täällä kaikki mahdolliset muototoleranssit huomioon. Vastaavasti niin esimerkiksi tuo mitta tuolla, voin sanoa, että siinä on toleranssi, esimerkiksi plus-miinus toleranssi, vaikka 20 ylöspäin, 10 alaspäin, tulee tällä. Tai vastaavasti mä voin otetaan esimerkiksi toi kirjoittaa, nyt mä vaan pelkkänä tekstinä, 8, H7, niin hetkinen, no pikkuseis H, mutta ja tai mä voin sanoa, että tänne esimerkiksi ottaa toi, pistää kommentin note. Ja mitä nyt mieleen tulee. Vastaavasti vielä, jos tykkään, että tossa on jotain sellaista salaperäistä, mikä mä haluaisin paremmin tietoa, niin mä voin ottaa täältä insertistä ja sanoa, että lisätään detail view. Esimerkiksi tosta kohtaa noin, niin se tulee toho. Ja siinäpä se piirustus on valmis, se tarvitsee vaan tulosta. Kiitoksia.